Joo, tässä taas. No, Iran päätti sitten siirtyä merirosvoukseen. Tai no, niin ainakin sanotaan tässä vaiheessa. Merirosvoustahan nykyään tulee sellainen hauska juttu, niin kuin nämä elokuvateollisuuden ja muiden mukaan, niin vähän tällainen hauskempi juttu sinänsä. Mutta sitten kun vähän muistelee tarkemmin, miten tuossa Somaliassa ja muualla käytiin merirosvoja, otti panttivankia ja muita, niin ei se ei enää olekaan niin hauska juttu. Ja samoin muistetaan, miten Suomikin osallistui siihen merirosvojen torjuntaan ja muuta vastaavaa. Mutta sillähän on pitkät perinteet ollut jossain vaiheessa, niin kuin on otettu jossain tapauksessa aikaisemmat merirosvot lähti silleen, että ne oli jonkun valtion tai kuninkaan palveluksessa, sitten rupesi harmittamaan, kun hitsi kunkku otti kaikki rahat ja muuta. Hei, ryhdytään yksityisyrittäjäksi. Me tehdään luultavasti ihan samaa, mutta me saadaan itse pitää ne rahat ja kaikki muut vastaavat. Ja sille monia merirosvo-legendoja syntyi siinä vastella musta parta Captain Kidd ja muut sellaiset vastaavat, mitkä sai aikaa. Tosin ne oli kuuluisia. Parhaimmat merirosvot oli ne, jonka nimeä ei tullut esiin. Ne sai rahat ja häpyi jonnekin sitten piiloon tekemään niin poispäin. Tämähän oli ihan hieno juttu sinänsä. Mutta Iran ja merirosvous. Tämä oli taas vähän mielenkiintoinen tilanne. Jopa meidän ulkoministeri Pekka Haavisto sanoi tässä, että tämä merirosvouden käyttö on vallankäytön välineenä ja on kansainvälisesti mitä tuomittavinta. Että varsinkin tärkeimmistä merireiteistä siitä, no iso osa maailman öljystä kulkee just sitä Hormuzin salmen läpi, niin siitä tulee sellainen hemmetinmoinen juttu, että kato, kun maailmankauppa pitäisi olla turvattu ja muuta. Eli tämä otti Iranin vallankumouskaarti, otti siis Britannian lipun alla purjehtivaan Stena Imperial-tankkeri haltuunsa Hormuzin salmen. Sanoi, että se oli jotain, oliko siinä joku onnettomuus, hätäkutsu ja muu, ja sitten ne meni sinne valaivaan ja otti sen, siis heidän mukaansa. Tämä ei nyt sinä selvä, mutta kumminkin. Eli ne otti sitten Iranin tankkerin haltuunsa. Tämä voi olla, nehän oli yrittänyt aiemmin jotain. Tässähän oli syön kai siellä Espanjan rannikolla, kun brittien erikoisjoukot otti iranilaisen tankkerin, kun ne epäili, että se rikkoo sitä Syyrian kauppasaartoa ja muuta, joka on viemällä sinne öljyä. Joten tämä oli siitä se vastatoimenpide. Aiemminhan se, niin kuin sanoin, yritti mennä niin kuin jotain muita tankkereita, oli käskenyt, mutta brittien sotalaiva sattui tulemaan lähistölle ja vähän tuli siihen väliin ja käys vähän tykkiä kohti. Niin ei vallankumouskaarti päätti, että okei. Ehkä tämä on hyvä idea, ja lähti pois. Mutta nyt se onnistui, ja sai jälleen kerran napattua öljytankkeri haltuunsa. Ja tähän on niin kuin tällainen tietynlainen provokaatio, ja muita puhutaan, että onko tämä sodan riski ja muuta. Ei välttämättä. Tässä on Iran on hyvin tarkasti varonnut, ettei se tee mitään liian isoa. Se rimpuilee kovasti, niin kuin sanoin, Trump tallaa sitä öljyputkea edelleen, ja niin talouspakotteet rusentaa koko ajan sen taloutta entistä pahemmin. Ja nyt, kun tekee tälleen, jota sanotaan, että EUn kanta ja muuta, okei, EU voisi purkaa vaikka sen ihmeen sopimuksen tai tavat, jolla se tekee, että okei, me pistetään teidät kauppasaartoon, jos toi ei katso toi tankkeri ja palautetaan tasa nyt. Se kuristaa Irania vielä pahemmin, mutta en mä tiedä, saako Eurooppa sitä tehtyä siinä. No, mutta se jää nähtäväksi. Mutta tämä on tietynlainen, en mä tiedä, olisiko tämä tietynlainen Iranin katto, että sillä ei ole enää menetettävää. Okei, sillä on menetettävää, mutta se haluaa parantaa mahdollisuuksia. Tämä on vähän niin kuin tietynlainen peli. Ja niin kuin pokerissa, että onko sulla panoksia ja muita niin kuin laitettavaksi pöytään. Iranilla ei ole ilmeisesti, joten se hankki sellaisen. Nyt sillä on itselläkin kaapattu öljytankkeri, jos haluaa ajatella tätä. Tällä tavalla, että se mitä britit teki siellä, että iranilainen öljytankkeri oli niin kuin laitonta tai muuta vastaavaa, millä tavalla, mitä nyt ajattelitkin, että tämä on normaali seuraus tästä. Nyt Iran on hankkinut Britannian öljytankkerin, jolla voi jakaa panoksia sitten seuraavissa neuvotteluissa. Mä veikkaan, että tämä on sitä. Iran yrittää kaiken keinoin jotain saada jotain aikaa. Niin kuin sen sisäinen levottomuudet kasvaa ulkomailla, niin kuin vihataan sitä, ja kaikki arabit ja muut, ne yrittää sitä kuriin. Ja Iran on onnistunut siinäkin, niin kuin sanoin, se on saanut Israelin ja arabimaat samaan leiriin. Mä en tiedä, onko tämä pysyvää, mutta merkittävää. Ja nyt tässä on sellainen tilanne, että miettikääs tätä kokonaisuutta. Lähitään on mahdollista saada ehkä rauha. Älkää nyt ymmärrykö väärin. Tietenkin pienet kahakat ja valtion sisäiset erimielisyyttä jatkuu, ja jotkut voi ihan räjähtää ihan kunnollakin. Mutta isojen valtioiden välillä tietynlainen on. Yleensähän se konflikti on just niin tuo Israeliin liittyviä. Että
Irankin haukkuu kovasti Israelia ja haluaisi, että se niin kuin ajettaisi pois ja muuta vastaavaa, ja samoin se halusi hallata niitä Mekkaa ja Medinaa, muslimien pyhiä paikkoja ja muita, ja pyrkii kai ydinasetta, että niillä saisi sen haltuunsa. No, en tiedä saako se sen, koska siinä vaiheessa homma menee vähän himmentin sotuseksi, jos se yrittää hankkia ydinasetta, koska kaikki ei oikein tykkää sitä. Mutta tällä hetkellä Iranin ylinjohtaja, se miettii koko ajan, mitä hemmettiä se tekee, jos se nyt tekee jonkun hemmetin tyhmän liikkeen. Eli tekee sellaisen, joka on tulkittavaksi sodan aloitukseksi. Ja Yhdysvallat, Israel, Saudi-Arabia, kaikki sen liittolaiset, eikä voi jossain tapauksessa eurooppalaiset pakotetaan NATO-sopimuksen mukaan siihen sotkuun. Niin ensimmäinen teko, minkä ne tasan tekee, ne pyrkii sillä mestausiskulla etsimään se Iranin johdon ja poistamaan sen kuvasta. Siis tällaista risteilyohjuksella tai erikoisjoukolla tai jotain muuta vastaavaa. Eli ne saa sen eli sen hallinnon jatkumo on vaarassa. Mitä Iran voi tehdä Yhdysvaltoille? Lievää epämukavuutta Saudi-Arabialle, ehkä vähän enemmän epämukavuutta, samoin naapurille ja muille Israelille. No on vaan se sinne ampuu, mutta vastaisiko sinne hemmetin epämiellyttä. Ja luultavasti tukka lähtee siinä vaiheessa ja partakin siinä turpiin jaossa, mitä sitten seuraa. Ja eurooppalaiset, ne ei enää auta, koska nythän ne vielä on edelleen sitä sopimusta, jolla yritetään kauppaa saada Iranin kanssa jatkumaan. Mutta tässä vaiheessa eurooppalaisetkin päättävät, että okei, meidän on pakko esittää, jos meidän moraalista tai arvojen mukaisesta pitäisi toimia. Okei, meidän pitää lopettaa tämä, koska merirosvous ja muu vastaava ja sitten mahdollinen sotajuttu. Niin siinä ne lähtee. Joten Iran ehkä viimeisiä hetkiä yrittää hankkia jotain panoksia ja pelinappuloita, jolla se voisi neuvotteluissa olla. Ja Iranin ylijohtaja mietti, että okei, jos mä nyt luovutan, niin kaatuisiko mun hallinto? Ehkä mun pitäisi luopua tästä hemmetin imperiumin rakennuksesta ja jotain tehtävää Jumalalta tavoittelemisesta. Ehkä mä voisin yrittää jotain toista kautta sitä. Menisi neuvottelupöytään, okei, me lopetetaan nämä sijaissodat ja muuta, lopetetaan, yritetään vähän parantaa kansamme elintasoa ja muuta vastaavaa. Te ette sitten yritä horjuttaa meidän omaa hallintoa. Itse asiassa Trump voi saattaa suostua tähän kauppaan. Eli nyt se ylijohtaja ainoa, se tarvii sanoa, että suostuu neuvotteluihin ja siitä lähtee eteenpäin. Ehkä lopettaa ne sijaissodat ja terrorijärjestöjen tukemisen. Se multa sitten riittäisi Trumpille ihan hyvin. Ja se tarkoittaisi sitä, että lähitää tulisi rauha ainakin jonkinlainen valtioiden välillä. Jossain määrin. Katsotaan, miten käy. Vohentaa tietysti mieleen, että mun arvo on täysin päin prinkkalaa ja iltauutisissa tässä sanotaan, että Iran on tehnyt jotain hemmetin tyhmää. Ja sitten tässä on sota suurin piirtein, no, parin minuutin päässä. No, odotetaan ja katsotaan. Tässä kaikki. Jatkuu.